saatiin postia. Joo, mä käppäilin aamulla tonne. Käppäilit. Menit autolla. Poliisi asemalle Kajaaniin ja sitten menin siihen päivystystiskille, että joo, että meidän takavarikko on isolta osalta palautettu, että missä sitä saa kamaat. Ja se oli päivystystä. Ei, näet kyllä on kuulu meidän hommiin. No ei kai siinä mitään, se lähti metsästä jotain kaveria sieltä. Joku tutkija tuli sitten, jolla oli suunnilleen käsitys laitteistosta. Ja sitten alettiin leikkelemään iso kasa minigrip-pusseja. Siellä oli kaikki aina omassa minigrip-pussissa. Ja minä kysyin, että etkö saanut niitä minigrip-pusseja, että niitä olisi voinut hyötykäyttää. Joo, ei, ne oli poliisin minigrippejä. Sitten ne leikeltiin palaset. Ja sitten sieltä tuli noin 30 kamaa. Ja ne oli tällaisessa kahdessa isossa laatikossa, mutta mä sain ne. Sain ne mahtumaan tehdä yhteistä kääkki kerrallaan. Eli KRP antoi meille joululahja. Joo, kyllä. Eli tällainen ennakkojoululahja, että eihän mä oon vaatinutkaan näitä kamoja kuin joskus vähän yli vuosi sitten niin kuin takaisin, että nyt ne on alkanut pikkuhiljaa tottelemaan. No mä aloitin silloin kesällä jo. Mä näin siellä kuulusteluissa sen takavarikkolistan. Niin, ja mulle sanottiin, että kaikki menee tuhottavaksi. Joo. Niin, silloin tuli itku silmään. Valehtelivat siinäkin. Siinä tuli itku silmään, että menettääkö tytön vauvakuvat siellä. Joo, mutta jotenkin tämä niinku prosessi, niinku, siellä oli hommat levällään. Hyvä, että olin printannut omaisuusluettelon, jossa luki, että mikä aina pitää palauttaa, koska muutenhan sitä palautusta ei olisi tullut yhtään mitään. Miksi? Mä en niillä mitään lappua siellä ollut. Meikän printtaus. Oliko niillä koko takavarikko siellä hallussa? Ja kun mä printtasin sen listan, niin siinä näkyy kaikki ne omaisuudet. Mitkä pitää löytyä sieltä tavarat. Niin, ja sitten aina ruksattiinko. Tämä löytyi. Jaa. Mutta se oli vähän silleen hullun hei, mutta siihen me ollaan totuttu ja olin aika varma, että kärpät olisi osannut jotain kamoa ja vetosin jopa tähän, mikä se oli tämä Lidlin kassehan sulla oli. Ei kun Ikea. Ikea, niin joo, Ikean kasseja, joo, niin mutta ei niitä mun mielestä tullut kuin yksi, mutta katsotaan mitä siis löytyy. Muutenhan se on ihan sama niille Ikean kassille, kun mulle luvattiin täällä kotietsinnässä, että minä saan ne takaisin tavaroiden kanssa, ne Ikean säkit. Sä puhut säkeistä, mä en ole kyllä nähnyt kyllä joku yhden vasta. Katsotaan mitä löytyy. Mun mielestä ne otti kaksi säkkiä, mutta jos mä oon saanut yhdenkin, niin se... Joo, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Niissä oli mun mielestä hyvät merkinnät sulla laitettu, että tiesi heti muistitikuista, että onhan mitä siinä, sisältää. Kai siinä on tuo rekki. Aha, no niin. Sulla on oma kassikin täällä. Joo, kaikki pienet kamat. Ai sä laittat siihen. Avataanko me se ekan? No, voidaan täältä löytyä, mitä sieltä löytyy. No. Mutta tämän katossa saisi pois tämän ison rotjakkeen tästä. Siis täällä on joku vaakakin viety. Ei, kun kato, näet on tällaisia jotain pehmusteita niin kuin tälleen, että se ei kierrätä. Aa, ne käyttää kierrätystä kumminkin. Joo, kyllä, että täällä on. Voivat niitä minigrippusseja halunnut käsityöyrittäjälle kierrätykseen. Ei, roskaa lähtee meneen. Onpa ihan hirveen harmuttunut tähän. Joo. Mikä tämä pakkapelli? Mun 17 vuotta vanha tietokone. Mitä sille tehdään? Eihän tällä on legendaariset totuuden etsijöiden lähetykset ja Anne Oikarisen striimit laitettu. Tämä on se huutava kone. Niin, josta on tullut valituksia tulletus. Eihän näitä PS2-portteja enää ole käytössä missään. Ei ne olekaan. Onko se joku museoesine?
Niin. No KRP sanoo, että kun se on niin se on niin salamyhkäisesti vaatehuoneen perälle pakattu jätesäkkiin, pyöritetty, ja minä olin kato teipannut sen, että sinne ei mene niin, pölyä. Niin, ihan fiksuja. Niin, mutta se oli heidän mielestä niin kuin epäilyttävästi pakattu sinne vaatehuoneen perälle. Niinpä. Eihän mulla niin kuin mitään muuta, että mulla mahdollisesti saattaa olla täällä vanhoista kuvista kopioita, jos mä en olisi saanut ulkoista asemaa takaisin. Mm. Mutta onko niinku ajatellut, että jos kopsais kiitelyviä heivaisvekeä tai vielä paljon tilaa? Niin, joo. Niin, tälle pitää jotakin tehdä. Niin, se on vähän ongelma. Mutta tää oli pelastus, kun mä tilasin sen yrityskoneen, niin sehän meni takkuuhuoltoon heti kun alle vuoden päästä. Niin joo, että se lopetti. Että tämä vielä toimi. Vanha uskollinen. Ja Ikea-säkki. Yksi Ikea-säkki. Joo. Ehkä muistat väärin, että niitä oli kaksi. Täällä on joku sinettitarra. Joo, niitä kaikenlaisia oli niitä. Joo. Onko meille muuttolaatikko tässä? Laitetaanko me sieltä, että voidaan alkaa? Ai niin, tää on tää lahjapaketti. Niin. No eikö nää nyt kolise täällä hirveesti? Kyllähän ne vähän kolisee, että... No, tää oli se sun. Pitääkö meillä näin pyyhkiä KRP-pöpöt pois näistä? Joo, mähän sain tämän Buffalon punaisen kiintolevyn ilman, että siinä oli tätä johtoa, jolla sitä pystytään lukemaan. Mä sitten annoin anteeksi sille poliisille. Totesin, että eiköhän tuo kaapeli saa jostain hommattua, jos ne olisi osannut sen. Tää on minun. Ulkoinen kiintolevy. Niin, tää on se yrityksen. Kiitolevy. No niin. Kiva. Ja tässä hio Anne O. No niin, eikö tässä tuota... Boksi. Että pitäisikö tästä ottaa tää teippi pois? Ehkä nyt voisi ottaa jo käyttöön. Oliko se sen musa? Ei joo. Tää on VD Elements. Okei, okay, tässä... siellä on elokuvia. Täällä on elokuvia ja sarjoja. Eihän tässäkään ole johtoa. Joo, mutta sitten yhdessä kohtaa niin niitä johtoja tuli muutama kipailu. Okei. No niin. Ai sä annat niinku mulle tämän kunnian. Eihän mä löydä täältä näin oikein mun omaa. Eli jo vanhentunut passi. Pyhittää sekin. Ketään ei kiinnosta tämä passi. Että mutta sotilaspassi kiinnostaa edelleen poliisia, ne ei ole pystynyt sitä luopumaan, ne ei ole saaneet selville, onko se rikoksen tekoväline, ja se on niin vaikea tutkia, että se on... Oho, tämä on pystynyt. Kyllä nyt Essin. Tabletti. No niin. Auki jaakohan tämä. Ne on varmaan kattonut siellä, kun me ollaan Essin kanssa sovitettu sitä violettia ja pinkkiä perukkia. Ne on ainoat kuvat. Ja meillä on ne yksisarvis korvat päässä vielä. Niin. Mun mielestä Leppänen on joskus sanonut, että siis se konstaapeli siellä, että ne voi rajata tutkittavaa materiaalia päivämäärän mukaan. Niin. Eli se ei ole tää rikoksen tekoaikaan, niin kuin, jos on vanha ja... matskuja, niin... Ai sulla on tämmösiä hienoja punaisia levyjä, asemia. Onko se VD-elementti, mikä se on? Ei, mulla ei ole punaisia, mulla on kaikki mustia. Tästähän lähtee hirveä... Eikö se My Passportti, onko se? On. Joo. Joo, enpä muista mitä niissä on. Voisin kyllä tällä niinku esittää toiveita, että olisin sattunut ottamaan varmuuskopio muun muassa 18 vuotta kerätystä verikuvausdataasta. Katoin, miten puhtaaksi lähti. En tiedä, löytyykö joltain laitteelta sellainen. Ja, täällä on tämmönen Fortaleza muistitikko. Niin, tanssikamoja, tanssivideot.
siellä. On ne tämän avannut, koska tää oli näin päin. Tässä ei ollut, kato, näin päin. Ahaa, sä muistat sen, että... Niin, joo. Väärin. Hei, ja vankilassa saatu kynää, sillä merkitsimme jopa nämä tulokset. Kanttiinista ostettu. Sä niinku annat mulle tämän kunnian ottaa täältä kaikki. Täällä on Essi. Tässäkään joku... Siis eihän mun kamoja juurikaan palautettu. Sehän on sun kamoja. Suuri osa mitä tänne meni. No oliks se pelikone? Katotaan, mistä se löytyy. Löytyykö? Ei, kun tää on Essi-kännykkä. Niin. Oliko se OnePlus? En tiedä. Miksi tää on näin kevyt? Onko täältä joku otettu? Kato, joo, siis yksi akku oli irrotettu. Se on varmaan OnePlus. Miksi? No varmaan, ettei se akku kulu, jos ne pitää 5 vuotta siellä piilossa meidän kamerassa. No onko ne akku matkassa? Jaa, hätäkeskus. Onko se akku matkassa? On, se on tuonne. Joo, se oli 2 eri kohtaa. Tässäkö on akku? Minä en osaa näitä laittaa takaisin. Aika harvinainen puhelin, että pystyy ottaa akun vielä irti. Olen käsipeli. Puinen muistitikku. Näitä oli paljon siellä listassa. Edelperbo-tikkuja. No niin, tässä. Kauan odotettu. Pelikonsoli. Joo. Milloin me pidetään peli-ilta? Saa nähdä. Essihän meinaa, että Nurmeniemi voi pitää pelikonsoli ja laittaa 500 euroa tulemaan, mutta Nurmeniemi laittakin pelikonsolin tulemaan. Niin. Alko. No nyt te annatte laitteet takaisin, koska ette te voi noin vaan viedä niitä pois. Ja mitkä sä haluat takaisin? Se pelikone. Niin, ja sitten niin, että ette te voi muita vaan niin vaan varastaa ja te ette varsinkaan niitä tuhoa, koska muuten jos te tuhoatte, niin te maksatte meille 1000 euroa takaisin. Niin, sinun tavaroista 1000 euroa. Mitä sä sanoit siitä miehestä? Poliisista? No että se on ihan tyhmä, pikkuinen ukko, tyhmä kakkia, niin kun se tolleen. Ihan hirveetä, ihan hirveä ukko, kun se yrittää, että me ei enää voida tehdä valitusta tai jotain pöpöpöpäätä tai jotain tuommoista. Niin se teki ihan tahalleen sen ja sitten heinäkuussa, juuri ennen kuin 2 päivää ennen kuin minun synttärit on, te meinaatte tuhota ne laitteet. Niillä pitää jatkaa takavarikkoa tai sitten ne ehittää tuomitaan oikeudessa tuhottavaksi. Ette varmaan niitä tuhoa. Jos tuhatte, ostat meille uudet ja semmoset paremmat. Okei. Okay. Juuri. Mitä sä oot muuten mieltä? Onko poliisi tuhma vai kiltti? Tuhma. Ihan hirveä kakkiainen. Tämän kuule pystyy yhdistämään televisioonkin piuhalla. Tällä pystyy niin suoraan televisiossa pelaamaan. Niin. Niinhän ne Nintendo-systeemit yleensä toimii. Aikoina. Eli tuossa on minun asema. Mulla on vielä yksi. Mulla pitäisi olla se, minkä mä saan Markolta palakaksi. Mutta se... No mä en tiedä, kumpi näistä on sinun tai minun. Mulla ei ole yksi tämmöinen. Pitää laittaa koneeseen kiinni ja tutkia. Toinen. Ja hyvä, että joku edes muistaa, mikä laite on mikäkin. Sinäkö? Mä oon ihan unohtanut 1,5 vuoden taakse, että mitä. Mitä? Sun SIM-kortti. Teline. Telia. Minä tiedä, mikä tää on. Miks vitussa tämmönen otettu? Tää on joku ruotti. No minä en oo ruotsissakaan. Aktivoi viimeistään maaliskuussa 2020.
Eikä, kun tuo on varmaan mua prepaidti minä hankkinut. Niin, kyllä. Mutta se on mennyt umpeen, mulla on käytetty. Joo. Täällä on tämmösiä minun teippivirityksiä, nää aineet täällä. Ai, sä oot silloin teipannut. Niin, mä en tykkää, että ne johot levällään. Onko se tuolla ison boksiin se? Varmaankin. Virtajohto. Varmaankin. Tää ei oo mun johto. Mulla ei oo ollut tämmöstä. No en mä tää kyllä tiedä, että mulla olisi tämmöstä. Katsotaan. Tää on mun mielestä tää pelikoneen lattausjohto. Joo, tämä kuuluu tähän. Mutta mun mielestä mulla on tommonen johto Niin tätäkö sinä ihmettelit tätä johtoa? Minä en kyllä tiedä, mikä johto tämä oli. Joo, se oli ton Buffalon kanssa samassa kassissa, mutta ihan varmasti toi plugi niin, ei mene. Niin, koska tämä on audiopiuha tämä. Niin. Mä ajattelin, että olisiko siihen sanelukonesysteemiin. Ei. Ei se siihen. Ei. USB-3. Ja täällä jotain mysteerijohtaja tullut niinku ylimääräisenkin. Minun mielestä tämä kuuluu tähän. Joo, tähän. Tässä on tämä tää. Joo. Noniin. Tää on tämmönen palapelitehtävä. Niinpä. No tää on mun tikku, kun tässä on, kato. Koulujutut. Tää on kuule ammattikorkeakoulusta asti. Toinen passi. Joo, tää oli sen takia, että mä pystyn tunnistautumaan, että kuka mä oon hakemassa, mutta en edes kysynyt sitä. Täällä on tämmönen muistikortti, 2 gigaa. Kenenkähän tämä on? Oiskohan se ollut sitten mun tietokoneessa kiinni? En tiedä. Oho, Oikaristen sukukokoustikku löytyy. Terveiset Antille. Emme tarvitse kopiointia. Täällä on Essin puhelin taas vissiin. Redmi. Tämmönen hajonnut puhelin. Tytön yöpöydän laatikosta pitää. Niin. Joo, nehän kuitenkaan Essin tietokonetta vienyt Delliä, että se oli aika kummallinen valinta. No tämä ei oo minun. Mulla ei. Onko siihen joku ylimääräinen kaapelikuvio? Tarvitaan. USB 3. Mulla on täällä sylissä nämä muistitikut. Ei mä oon. Aha, täällä on vielä muistitikkuja. Mä veikkaan, että tää kuuluu tähän. Eli meille pitää ruveta hankkimaan sulle johtoja niin. Niin, ainakin tästä puuttuu niinku virtajohto. No, oot sä kattonut, onko ne siellä pulpetissa? Chieftekki. Ai niin, tähän että ne ei olisi koskaan saanut otettuakaan sitä täältä talosta. Mä en tiedä, onko tää sitten se... Tää on Seagate. Eli näistä on 2 minua, mä en tiedä mitkä ne. Mun mielestä tää on mun, kun tää on nyt se, kun mä tein Markolle videoita. Me hankittiin tämä sillä parilla saalla. Joo. Eli Marko on nuo, se on ylimääräinen. Tää on ylimääräinen ja Buffalosta puuttuu tollanen iso portti tuolta. Okei. Okay. No onko se se tää? Niin. Onko se se? Joo, se kuulostaisi järkevämmältä. No niin, siihen pelikonsoliin ei ole. Joo, niin. On tähän pelikonsoliin. Se on mulla varmaan tuolla tallessa sitten. Mulla on niitä johtoja tähän soveltuvia. No niin, eli onko sellainen fiilis, että tämä on ylimääräinen tämä kaapeli? Niin, laitetaanko me tapahtumien audiokassiin? Entä voiko se olla joku sitten, että neittävälle on pitänyt hankkia joku kaapeli?
En tiedä, miksi nyt tällainen kaapeli olisi ottanut, jos siihen ei ole laitetta. Mutta se on ihan hyvä, jos ei plussan puolelle. Niin, tuossa on näitä tikkuja. No niin, tähän riitti. Ja niin, oli vähän hankala sanoa, että puinen muistitikku. Näitä oli niinku tässä nyt 4, 5, 6. Että mitä näissä on? Varmaan tosi salaista kamaa. Tässä on tää. Kato, meneekö siihen tämä plugi? No siis menneehän se tähän. Ei, tää on ihan liian iso. Tää on paljon pienempi tää Audi. No niin. Ei. Eli ei kuulu siihenkään. Portaleissa on kato tämmönen hajonnut musatikku. Ja sit mä oon tähän myöhemmin siirtänyt. Joo. Sitten mulla on täällä tämmönenkin. Sampa. Joo. No, nythän mua kiinnostaa, onko täällä tallessa kaikki. Niin, se onkin hyvä kysymys. Ainakin joo, se on tai, niin, tästä pitäisi batterit vaihtaa. Mut täälläkin oli teidän eduskuntavaali. Niin, haastattelut. Haastattelut. Joo. Haastattelut vaan tallessa. Ja tää on semmonen, että tässä, on niinku, tässä ei ole irrotettavaa muistikorttia ollenkaan. Eli tähän ei pysty mitään muuta kuin nauhoittaa ja tällä pyörittää sitä nauhoitusta. Niin, play. Niin, että tätä ei pysty niinku käyttää edes teoreettisesti rikoksentekovälineenä millään lailla. Muuta kuin nauhoittaa jotakin keskusteluja. No, se on hyvä, että niillä meni 1,5 vuotta huomata tämä seikka. Niin. No, tulipa. Joo, että tällainen unboxing-video ja sitten niinku tähän laatikkohan mahtuisi. Tähän mahtuisi mun kannettava tietokone ja kännykät ja Annen tietokone ja... No minä en sitä välttämättä tarvitse enää takaisin. Et mulla on niinku semmoinen. Mä oon tyytyväinen tähän lopputulokseen. Niin, mä olin ihan luopumassa kaikesta, että pitää vaan ne kopiot niistä kuvista saada. Niin, koska sulla on ulkoisilla kiintolevyllä suuri osa matskusta. Niin, mulla on niinku se on siellä tallessa. Ja tässä vanhalla koneella ehkä on se musiikin, se Magics, se... Mä oon ostanut siihen sen oikeuden. Niin se pitäisi saada se avain täältä. Niin siis musiikin teko-ohjelma. Mutta en mä tiedä, että mulla on tekoäly. Nythän mulla ei sitäkään. Mä en sitäkään tarvitse. Mulla on tekoäly musiikin teko-ohjelma. Joo, et sillä lailla laitan takavarikko, niin nyt se on isolta osalta purkautunut, mutta vielä on laittomassa tilassa. Muutamia laitteita ja dokumentteja, että rip rap, Oulun Kärpät, hoitakaapa homma nyt. Tai sitten hovioikeus päättää, että hoidatte. Joo, tästä kaikista on näistä kyllä akut mennyt näistä laitteista. No eipä siinä. Mä sitten kiikutan Essin pöydälle tästä näin muutama laitte tuonne. Joo. Vai laitetaanko tää lataukseen, jos me pidetään peli-ilta tänne? Joo, toki on laitteet lataukseen, niin pystyy katsoa, että ne on kondiksissa. Pare on vielä Donkey Kongki löytyä täältä. Sellainen haave. Niin. Se oli se ainut peli, niinku mitä pienenäkin halusin aina lainata Super Nintendoa. Se oli ihan hirveän kallis. Ja no edelleenkin ne Super Nintendo. Ne maksaa 90. Niin, yksi peli. Niin, Donkey Kong peli. Mutta sitten sellaiset laitteet maksaa muutaman sata, jos on kaikki Nintendo-pelit. Niin, tai siihen voi asennella niitä. Niin. Tai siis se on sellainen vaan moduuli laittaa siihen Nintendoon, niin siitä niin. Löytyy kaikki. Niin. Ehkä se on seuraava sitten semmonen. No niin. Tässä jonkun verran joissain
joissain, jossa semmoinen hirveä tarkka grafiikka tai tarkempi, niin se saattaa jossain niin kuin vähän jökittää jäljessä. Niin se eksy pyörittää. Niin. No, kiitos keskusrikospoliisille. Terveiset Tommi Leppäselle. Ei kellekään muulle. Et Ikea-kassi palaa. Niin. Ei no, anna, sitten. Se lupasi sen. Joo. Niin. Ikea-kassi niin. Toisin kai mä varmaan sen saanut, ellen olisi saanut laitteita takaisin. En tiedä, koska ne sekin. Sehän olisi voinut olla järkevää käydä oikeudenkäynti siitä, että saako sä Ikean kastin takaisin vai ei. Millä ne olisi perustellut? Oikeudenkäynti saa aina perustella, että ei voi mitenkään palauttaa. Näissä voi olla laitteissa piirossa kaikkia tiedossa. Ei voi mitenkään palauttaa. No nyt ne on palautettu suuri osa. Että taas niin, niin ei ollut tässäkään salaista keskustelua Putinin kanssa. Joo. Erikoissyyttäjä Hannu Koistinen, se on kyllä satumies, ei voi muuta sanoa. Satuu. Aina hihastella viistellä jotain hätävalheet oikeudenkäynnissä. Eli nyt mä voin kuvitella niin kuin sarjakuvissa tai piirretyissä sinne, että käännettiin ukko ylös alas ja ravisteltiin näin ja taskuista tippuu meidän tavaraa. Tuli tämmönen mieli. Palauttaminenhan oli aivan mahdotonta aiemmin. Näkö se ihan onnistui? Joo, se oli kesällä. Oliko se heinäkuussa vai kesäkuussa? Joo, heinäkuussa oli ihan varma. Joo, mitään ei voi palauttaa. No, tässä nyt ollaan ja nyt päästään nautiskelemaan näistä muistoista ja peleistä. Etes näistä. Mä harjoittelen siihen uskonnon kokeeseen. Äsken sain tämän vasta päälle. Jee, yeah. Happy, happy, happy. Apua! Happy, happy, happy. Joo, no toimii tämä. Oli nyt kiinni äkkiä tämä. Täällä pääsee sitten näin. Saatiin pelihelvetti käynti. Äiti, tää puhelin toimii! Kuka puhelin? Tää puhelin toimii! Saiko se Mikko se aku siihen? En, se on eri puhelin. Se Red. Se, jossa on reikiä tänne. Ehkä. Äiti, kun se on tämä, jonka minä tipputin asma. Tämä! Asfalttiin puoli. Niin. Joo. No nyt. Miten tästä laitettiin tätä ukkoa? Ei tuosta aamu. Minun piti lopettaa tämä. Tähänkö ei päässyt? Jaa, kenttä läpi, niin eiköhän se siitä. Mulla pitää, sotarapsa on nyt siellä. Kaikki sotarapsat oli palautuneet. Eli niissä ei ollutkaan mitään rikollista toimintaa. Kaikki valmiit jaksot. Minun pahin rikos ikinä. Nyt minä sain lisää rikos. No niin, nyt mistä tämä laitettiin? Laitettiin täältä. Tästä ei kyllä varmaan äänet kuulu kunnolla. Niin, tuota, Essi, kerroppas, mikä oli sen puhelimen kohtalo? No. Josta oli akku irrotettu. Tää oli tippunut vessaan. Ja lopettanut toiminnan. Onkohan Leppänen saanut sitä toimimaan? Hiemahankaluuksia saa. Mä ajattelen tätä paskan määrää, kun on yrittänyt tietenkin hipeillä sitä. Onko tää uusi sakka?
Se on se vanha, kun ne on ottanut sen irti ja koettanut saa kännykkää toimimaan, mutta jos se on uinut vessapöntössä, niin ei se ehkä lähde käyntiin. Foonumin kaverit sanoo aina, että joo, ei tätä ei kyllä saa enää toimittaa. Eli saatiin vielä niinku naurut tähän päälle tästä. On kai siellä joku muistikartti, että jos ne on murtautunut tuohon laitteeseen ruuvimeissä, ne ei kaivannut sieltä joku muistikammaa irti, en tiedä. Huhhuh. Eli se joutaa se OnePlus roskiin. No niin. Piti saada videolle, kun nauratti niin makkista. Katsojatkin saa nauraa. Jes, kiitos sulle kun katsoit videon, laita peukkua ja jätä kommenttia ja tilaa kanava. Mitään muuta? Eipä muuta, morjens. Hei hei! Että otti Hannu Koistinen syyttäjä nokkiin tänne. Nurmenniemi on kestänyt kumminkin kuin mies kaikki. Joo, kyllä. Tämä oli ihan kuin akka. Joo.